Tervetuloa kaikki tänään Lietsun piiloa. Meillä on tänään teille tämmönen pieni... Ei, Lari. Se mikki ei kuulu, ei se ole kiinni missä. Ja toi toimi. Ei. Hei, stuntti seis! Tänään on Lielahden piilossa tulossa erityisen jännittävä päivä, sillä me ollaan kaikki valmisteltu toisillemme muutama haaste, mitkä me sitten totta kai vedetään kerralla purkkiin, mitä sitä enempää niiden kanssa aikaa käyttää. Mitäs siihen sanot? No eiköhän lähdetä katsoa, että mitä ollaan kehitetty. Yes. No niin, katsotaas. Okei, eli tässä olisi mun suorituspaikka. Elikkä tästä olisi tarkoitus, kun normisti syöt tuossa soppaa ja lusikka on sitten likainen sen jälkeen, niin se olisi tarkoitus sitten heittää tän tiskin yli tonne pesukoneeseen. Joo, tää on kyllä niin helppo. Et mua vaan kiinnostaa niinku se, että mitä soppaa siinä on ollut. Kulassikeitto. Kulassikeitto, joo. Okay. Helppo. Ei. Tää on kyllä easy. Joo, tää on easy. Mennäänkö sit katsoa vaikka sun? Mennään katsoa sun haaste vaikka. Jes, mennään. Jees, eli tää on tää mun paikka. Täällä on tää haaste. Eli kun ollaan tässä tietokonehommissa ja kaveri pyytää kynää siltä toiselta puolen, niin siinä on se kynärasia, mihin pitäis tää kynä heittää. Ja niinku siitä ykkösellä tosta yli. Sitten vaan tosta noin. On kyllä tosi helppo, mutta onko sillä mitään väliä sillä, että minkä kynä heittää? Minkä kaveri haluaa. No siitä on helppo. Siitä on helppo. Tosi helppo. Joo. Mennäänkö sit kattoon toi mun? Mennään kattoon sun nama. Joo, mennään kattoon. Yes. Tulkaa vaan. No niin. Mennään. No niin. Hei. Meikäläisen haaste paikka. Te tiedätte. Täältä yläkerrasta löytyy aina kaikkea, mitä tänne ei kuuluis. Täältä löytyy tämmönen pingispallo. Tää lattiahan on oikeesti tosi likainen. Tää pitää aina pestä. Niin, haluan lopettaa toimintaa, niin ei muuta kuin täältä vaan pingispallo pompun kautta suoraan tonne vesilasiin, niin... Eli tonne vai? Joo, siinähän se sitten putsaantuu tämä. Sieltä tänne. Joo, tää ei niinku vaikeempi ole, että... No tää nyt on ehkä helpoin. No tää on kyllä iisen kyllä näistä. Pitäisikö meidän lähteä kokeilemaan? No en mä nyt tiedä, että onks tää niinku mitään kokeilua vaan, niinku ykkösellähän nää menee aina. Mä olen sanonut samaa. Joo, tekee. Joo, mä tekee. Tästä kokeilu. Meillä on lusikka pesuun tuosta. Hyvä soppaa oli kyllä. Tomi. Yes. Tarvisin yhden kynän, niin pystyis tuomaan. Nyt tulee muuten brändikynä. Joo. Kiitti. Mä lähden kahville. Hieman ne kahvit tulissa. Taas tosta tuommoinen purkkiin se. Se on ollut kauhean vaikeeta. Helppoa. Passatko mulle yhden kyllä? Juu. Kiti. Tää on hieno. Kiitti! Ole hyvä!
Mitäs tota, metiks teillä ykkösellä? No itse asiassa mulla meni yksi ykkösellä. Oikeesti meni yksi ykkösellä se. Se sun rusikäri tossa näin. Oli ihan niin, se meni vähän. Kyllä, mullakin. Ois voinut mennä ykkösellä, jos ottais niinku pari nollaa sieltä perästä pois, niin ois voinut mennä ykkösellä. Ei mullakaan ykkösellä mennyt, eikä ihan tokallaka kyllä. Eikä ihan kolmannellaka kyllä, mutta. No, aika lähelle kumminkin. Aika lähelle. Lähellä. Oi, paljon auta. Tässä on tämmönen vihreä. Mä heitän tämmösen keltaisen. Mulla on just tämmönen vihreä tässä kädessä, mä pistän sen siihen. Ei muuta kuin pesu. Mä sanoin sit kiitti, kun se menee taas. Tätä kiitosta otetaan kauan. Näitä vaan ilmestyy. Sijoittu turma maksi, sehän on tota kynien Lamborghini. Meillä loppuu kohta laskimesta numero. Mä alan vielä yrittää tätä. Mä otan tällä hyvä pyöräytys. Jee, se ihan osu. Sieltä päin kautta. Loppuu kohta sanottava tässä. Mulla ei oo mitään muuta kuin aikaa, niin kuin varmaan näkee. Palisteen tuli yhteen. Lasketaanko 3 ja katsotaan taas tuloksesta. Okei. Mä menin 300 alaspäin. 3, 2, 1. 391! Paljon? 391. 248. 168. Täytyy sanoa, että se niinku kynän heittelemisessä, kun tulos menee siihen 280 heitettyyn kynää, niin siinä vaiheessa voi sanoa niinku kynän voitolle heipat. No mä muuten menin sinne 208 kertaa, että sä niin kauas jäänyt musta. Pääsin just alle 100. Se oli varmaan se, mikä ratkaisi tämän ehkä. Mut mä pääsin tietämään vähän malliin, kun te heittäkö. Mutta tän innoittamana me halutaan myös kannustaa teitä. Te olette nyt siellä kotona. Keksikää siellä vastaavanlaisia haasteita, mitä voitte vetää kerralla purkkiin. Napsikaa niistä videoita ja lähettäkää meille. Me otetaan haasteita vastaan. Täkätkää niihin nuorisokeskus Piilo, jos tulee IG:n kautta. Tai sitten meille voi laittaa myös vaikka WhatsAppiin tai mihin ikinä, Snapin kautta. Kaikki passaa. Ja kun niitä haasteita tulee, niin nehän me laitetaan samalla tavalla sitten kerralla purkkiin. Että antaa tulla vaan. Juuri näin. Se on moro!